kaikista ahta paikan kammoista. Millainen ilme mulla on silloin, kun ne mut löytää, mahtanko irvistää, vai onko mun pää edes paikallaan? Ja sitähän me tehdään jo tänään. Näin on, kuollaan me kaikki. Kuinkana olen, tippuuko taivaan? Hyykeli päähän vai aiheutanko vaivaa? Terveyden huollolle mietin paljonko sattuu, kun heti tiedän, viskeli liikaa. Sen sä elämä oot, niin vähintään velkaa. Mitä on mun viimeiset sanat, mitä jos sanon jotain kylmää? Kun elämässä katkeaa ja mitä jos sen jälkeen ei tapahdukaan? Sukkuu olevan, mitä jos en